Moi kaikki, tervetuloa jälleen kerran uuteen videoon. Tänään me pelataan Geometry Dashia ohjaimella. Mä oon testannut tätä kerran. Tää oli ihan kamalaa. Mutta ei mitään muuta kuin vaan suoraa peliin. Noniin, vedetään eka kaikki Robtopin levelit. Se on siis parhaimpia. Eka Stereo Madness. Tämä vedän varmaan timelapsille, koska tää on aika tylsä leveli. Nähdään hetken päästä. Mä oon aika varma, mä painoin tossa. Tää vissi. Muuta. Tässä taas joku juttu. Mennään nopeassa. Nyt te näette tätä. Noniin. Jatketaan. Okei. Muuten. Tää voi pelaa kahdella napilla. Tää A. Tää on pleikkarissa X. Ja tällä RB. Tää kyllä hajuakaan mikä tää on pleikkarissa. Niin tällä mä yritän pelaa. Tää on niinku voimakkaampi ja tukevampi. Tätä ei voi painaa monesti. Vaikka straight play on tällä mahdoton verrattuna. On tää silti tässä aika vaikeampi, paljon helpompi. Mutta kun tässä ei tarvii rämpyttää kauheasti, niin mulla on tää RB. Kuinka monta attemptia tässä Stereo Madnessissa menikö? 3. Jos pitäisi vetää ykkösellä, mietis kun me mennään ainakin Clubsteppiin. Stereo Madness tehty. Sitten vaan Back on Track. Tää on kiva leveli. Tää on kiva leveli, mutta tässäkin mä varmaan käytän tätä RBtä. Tänään mentiin Nieffin kaa. Ja käyn toinen photoshootti. Meillä oli yksi photoshootti, jo. Jota teidän pitäisi tietää. Niitä kuvia on käytetty niissä editeissä, mitä musta on tehty. Ja sitten Sitten mä myös recreattasin pari meemiä. Yksi niistä on jo aika kuollut. Tai 2. Ei se haittaa. Mitä me tehtiinkään? Niin juu. Okei. Mä näytän seuraavassa levelissä. Koska mä en oo ihan varma ehtiskö nyt tän näyttää. Ja jos te mietitte, niin mä oon ollut kuvan ja editoimaan. Nää kaikki virtas on yksin. Oho, hitto. Okei, no nyt on aikaa. Niin mä näytän sen ekan meemin. Joka on se Ronaldo juomismeemi. Ronaldo juomismeemi. Mä muutan nää pelin äänet silloin. Ja se näkyy nyt.
Mä pidin tota pohjassa, mä voin vaikka zoomaa siihen. Tää toisen Ronaldo drinking meme. Sitten meillä on se toinen. Tää tehdään tällä 1 per level. Se seuraava. Aika hullu. Hitto. Niin muutos. Me tehdään jossain kohtaa Patreonni. Siihen tulee meidän kaikki unedited videot. Ja sitten vähän ne kaikki musiikit mitä mä oon tehnyt. Myös ne kaikki musiikit mitä Pinat Pataatti pojat on tehnyt bändinä. Ja mitä vielä? No ei se varmaan kaikki muut periaatteessa. Mitä YouTubessa ei voi näyttää, mutta ei mitään laitonta se kuitenkaan sinne laita. Vaikka moni niin kauheasti halus sen näkee. Okei, hyvä. Toi oli... Mikä nyt tää olikaan? Oliko tää backcounter hack? Toi oli backcounter hack, ei. Okei. Mä otan hetkelliseksi tähän takas. Menkää muuten ostaa fanmerchia. Spinach. Me ostaa fanmerchia. Se oli ainoa mitä mä haluaisin sanoa. Me mennään vaan takas Geometry Dashiin. Sitten meillä on Poltergeist. Okei. Tää on kiva level. Jossa toimii sitä nappi. Siis mä... Tää näitte kun mä painoin. Nyt mun ei enää tarvii alkaa huutamia tää näitte just. Ja muuten. Mä tein postauksen. Tässä oli kysely. Teinkö mä syntymäpäivän videon vai syntymäpäivän liven? Niin mun mielestä molemmilla on vähän hyviä puolensa. Live voin viettää syntymäpäivän fanien kanssa. Ja sitten toi video. Mä voin viettää syntymäpäivää perheen kanssa. Mä voin vielä tehdä siitä laadukkaamman, kun mä voin editoida sen. Sitten samalla mä voin näyttää mitä lahjoja mä sain. Se on paljon parempi. Eiku niiu. Eiku niiu. Se näyttää se toinen meemi. Tää on tää huutava skeletoni, joka nyt playjaa.
Juu, tää on vähän outo. Seuraavaksi. No seuraavassa levelissä tulee se seuraava, kyllä se jo tiedät. Okei, läpästy. Poltergeistissa leikit kesti vähemmän kuin Back on Trackista. Mutta tryoutti. Kiva leveli. Niin mä annan teille vaikka heti sen seuraavan meemin. On tää. Jos ihmettelette, niin toi on tikkari. Jos katsotaan tarkasti, niin kyllä sen huomaatte. Ja tuo ei oo savua. On toi vesihöyryä. Koska siellä pihalla on kylmä. Ja mennytään ulospäin, niin tulee vesihöyryä. Sitä tiedätte. Niin toi oli tosi family friendly. Okei, jatketaan vaan timelapse. Siis tossakin kesti. Tossa kesti myös paljon vähemmän kuin tossa Back on Track. Faija mua joku. Base after base, mä pihaan tätä leveliä. Mä en vois selittää mun vihaa tälle. Sitä ei oo ollut mitenkään vaikee. Okei, se on siinä. Tääkin oli helpompi kuin Back on Track. Okei, sitten Can't Let Go. Tääkin on aika paha mun mielestä. Mä tykkään tästä. Onko tää jotenkin nopeampi? Tää jotenkin tuntuu siltä. Okei. Omaisiko me emme tänttänä? Oho. Ei sillä ole väliä. Sitten seuraava. Niin me laitetaan tähän, koska me tehtiin jo siitä sortti. Jos haluatte nähdä sen, niin menkää kattoo se sortti. Se on meidän kanava pageissa, se uusin. Tää ennen kuin te menet... Mä klikkasin. Tää ennen kuin te menette kattoon sen, kattokaa tää video loppu. Okei, Can't Let Go. Läpäsy. Mutta on sitten jatkampi. Sitä huijaa. Se on meillä läpäsy. Ei mitään näitä. Se on huijaa, vaan läpäsy. Mutta, mä pitää viedä tän. Sitten. Mä voin aloittaa. Tää läpäsy. Okei. Tää mitä aloitetaan vielä. Ei varmaan. Aloitetaan sillä. Okei. Mä tän läpäsy. Onko mun aivossa kun syöpä, mä voin klikkaa tossa. Huomatta ei kannata. Miksi minets? Se on aivo. Käytä se. Ja ei sano. Ainaas. Okei. Pitää laittaa mun pään sisälle. Siinä on se kohta. Älä paina. Onko ymmärretty? Okei. Toivottavasti sä ymmärrät nyt. Koska mä lyön sua kohta vasaralla, jos sä et ymmärtänyt. Megas timelapsi! Yes!
Siis toi ei oo ees mä, mun ohjaaja vaan twiikkaa. Timelapse! Siis mitä mä sanoin siitä? Missä on vasara? Nonni, timelapse. Kiitos. Okei. Mä painoin ja se ei painanut. Nyt vaan full screen. Ja mä mitä sanoa teille. Kiitos kaikki, kun te katsotte. Muistakaa fanmerchi ja muistakaa vouttaa syntymäpäivän live. Oi, syntymäpäivä video. Ja muistakaa smash. Älkää smashako noin kovaa tykkäysnappaimessa kuin mä. En tiedä näkyykö tää, mutta tuli pikku haaveri. Eilenkin näy. Mutta smashaa tykkäysnappia, smashaa tilausnappia ja ringitä kelloa. Nähdään seuraavassa videossa. Ja se on moro.